Rallisprintin Suomen mestaruus ratkaistaan ensi lauantaina Leppävirralla. D2 SM Rallisprint Pukonmäen pätkällä käynnistyy kello 12. Mukana reippaat 80 kuskia. Junioreiden Suomen mestaruus ratkesi jo edellisessä kisassa Raahessa Henri Hokkalan napatessa kultaisen mitalin. Hokkala lähtee nyt hakemaan vielä toista mestaruutta kaksivetoisista. Siitä tittelistä Hokkalan kanssa taistelee Marko Heikki. Nelivetoisissa mestaruus on kahden kauppa. Siitä tappelevat Tuukka Hallia ja Juuso Metsälä. Pelin henki on se, että kumpi voittaa kisan, voittaa myös mestaruuden. Jos joku muu tulee tämän kaksikon takaa voittajaksi, on Hallia siinä tapauksessa mestari. Suomi Cupin puolella senioreissa mestaruuden ratkaisevat Jukka Liflender ja Veini Kämppi. Naisissa Meiju Viitanen on sinettiä vaille mestari ja nuorten puolella Ville Vatanen ja Jarno Pentipuro ratkaisevat Cup-mestaruuden.